Tervetuloa e-studioon. Me olemme tässä kevään aikana käsitelleet Invalidiliiton eduskuntavaalitavoitteita. Ne jakaantuvat 6 vammaiselle ihmiselle tärkeään teemaan. Tänään on vuorossa viimeinen teema, vammaiset ihmiset mukaan kaikkeen päätöksentekoon. Minä olen Mirva Kiiveri ja kanssani on keskustelemassa Pirkko Kuusela. Me Invalidiliitossa haluamme edistää vammaisten ihmisten osallisuutta. Miten se on mielestäsi mahdollista? No itse asiassa pitää luoda rakenteita, että ihmiset pääsee mukaan. Pitää olla palveluita, esteettömyyttä. Jos ihmisellä ei ole riittävästi matkoja, niin hän ei voi tulla. Ja sitten tarvitaan arvostusta ja kuuntelua. Eli ihmiset haluaa, että he kokevat itsensä tärkeiksi ja heillä on tärkeää sanottavaa. Yhdistykset ovat julkisen sektorin tärkeä kumppani. Meillä Invalidiliitossa vertaistuki ja kokemusasiantuntijuus ovat tärkeitä. Hyödynnetäänkö sun mielestä kokemusasiantuntijuutta riittävästi palveluiden kehittämisessä? Sitä voisi hyödyntää paljon enemmän, koska siitä on ihan selkeästi etua. Vältetään virheitä, saadaan toimivampia palveluita, saadaan ihmiset sitoutumaan omiin palveluisiinsa, jolloin ne on myöskin se tyydyttää heitä enemmän. Eli lisää vaan tätä toimintaa. Eli sitä aitoa yhteiskehittämistä pitää ehdottomasti lisätä. Eli se tarkoittaa sitä, että vammaiset ihmiset ovat aidosti mukana kehittämässä omia palveluitaan tai ovat mukana tuottamassa palveluita osana palveluketjuja. Mitä sä ajattelet siitä, Virkko? No itse asiassa olisi hirveän tärkeää, että jos me tuottaisiin toisillemme tärkeitä palveluita ja jaettaisiin sitä kokemusta, mikä meillä on, koska se hyödyttäisi niitä esimerkiksi juuri vammautuneita ihmisiä. Pelkän vapaaehtoisuuden varaan ei kuitenkaan voida laskea, vaan näiden ihmisten kulut pitää korvata. Ja kun tämmöinen palvelu on todella tärkeää sen palvelusaajalle, ja se on merkittävä työ myöskin tälle henkilölle, joka sitä tekee, niin myöskin tätä työtä pitää palkita. Arvostus näkyy myöskin palkitsemisessa. Sä oot, Pirkko, aktiivisesti mukana kansalaisjärjestötoiminnassa. Miksi yhdistystoiminta on tärkeää vammaiselle ihmiselle? Jokainen meistä haluaa olla mukana jossain porukassa, joka hyväksyy ja arvostaa. Hyväksyy meidät sellaisena kuin me ollaan, selittelemättä mitään. Me halutaan olla porukassa, jolla on sama tavoite. Ja niin kuin yksi meidän jäsen sanoi meidän vuosijuhlassa, että ollaanko me huomattu, miten erityisen hyvässä tilanteessa me ollaan, kun meillä on aina toisemme. Sä oot, Pirkko, myös ollut mukana vaaleissa, mutta vammaisia ihmisiä näkyy yllättävän vähän ehdokkaina. Mistä se sun mielestä johtuu ja mitä asialle voisi tehdä? Kyse on asenteista, ihan meidän omista asenteista. Me ei olla niin kuin lähdetty mukaan vaikuttamisen paikoille, mutta siellä pitäisi olla, koska politiikalla vaikutetaan juuri meidänkin palveluihin. Meidän pitäisi luottaa itseemme ja toisiimme ja siihen, että me viedään asioita eteenpäin. Mutta jos ei löydy nyt juuri sellaista ihmistä, joka on itse vammainen, niin kyllähän me löydetään ihmisiä, jotka ymmärtää myöskin vammaisten arkea ja pystyvät vaikuttamaan myöskin meidän asioihin. Kiitos, Pirkko, keskustelusta. Jos haluat tutustua Invalidiliiton muihin eduskuntavaalitavoitteisiin, ne löytyvät liiton kotisivuilta www.invalidiliitto.fi/vaalit. Ja muistakaa äänestää ensi sunnuntaina.